Ollaan Luomun kanssa matkalla Talmaan. Mä ajattelin vähän lumilautailla. Luomu varmaan näyttää mulle speedflyingia. Siinä en mä tiedä, meikö se siihen paippiin. En mä usko. Ja ensimmäinen elämys tuli tosiaan tässä. Tää ei oo peilikuva tää kuva. Luomulla on tämmönen englantilainen auto. Tätä ajetaan oikealta. Ja onpa kyllä tosi outoa istua tässä kuskin paikalla ilman rattia. No ei se ole vielä paha, mutta kun on ilman jarrua, se on kauhean. Sekin on muuten totta. Täällä ei ole mitään jaloissa. Tyhjää vaan. Tää on ihan base-hyppääjältä. Joo, niin mä ajoinkin base-hypätä. Joo. Ensin tosta katolta lähdetään tietysti. Okei. Silleen. Saas nähdä päästäänkö hissiin. Luomu kovasti väittää, että nämä on hissimiehet on sen kavereita. No, nyt katsotaan sitten. Nyt katsotaan mitä käy. Joo, ensin tulee ensimmäinen Key Patrol, joka on eka kertaa täältä. Ja kortti pois. Joo, kortti pois. Joo. Näköjään se onnistuu, koska Luomu tulee tuolla takana ja kukaan ei ainakaan toistaiseksi sanonut mitään. Wow, sehän meni hienosti. Sä pääsit oikein ilmaan. Seuraava homma on taas hissiin meno ja kamojen kokous. Katsotaan, Luomu tekee. Korjaa tän tämmöset mytyt. Noin. Ja hissiin. Mä näin tässä hommassa vaaran paikan, koska mä jotenkin ajattelin, että täällä on ankkurihissi, jossa on se tikku, mihin voi tarttua kaiken näköistä irtonaista. Mutta tämähän on tää sompahissi ja tää menee ihan hienosti niin mikään ei tartu mihinkään ja ilmeisesti Luomu saa tätä laskua aika kiva. Lähtee noin, vitsi se aukee kevyesti. Siinä saa ilmaa ihan. Sieltä lähti Luomu. Käytäs nyt vielä sitä reppua, minkälainen se on. Siinä on jonkunnäköiset Tässä on jalkalenkit. jalkalenkit ja sitten on olkalenkit. Ja sitten tässä välissä on niinku nää kantohihnat. Ja onks ne olkalenkit, ne menee varmaan täältä läpitte kokonaan vai ei mene? En mä tiedä, ei sitä niitten varas olla kyllä. Mä en tiedä minkä varasta se ollaan oikeastaan. Mä en oo miettinyt koskaan. Ompeleiden varassa. Kyllä, varmaan joo. Jonkun ompeleen. Mut onhan tää lentämiseen tehty, et voit kuvitella. Mut kyllähän nää kuluu. Ja liitimen saa vaihtaa siitä näppärästi. Joo. Ja sit tässä on tämmönen kääntöreppu, jossa tulee normireppu. Joo, kato ne menee kaikki sinne sisään. Joo. Tää on niinku hirveen kätevä mun mielestä siinä mielessä, että tässä ei nyt tän ihmeellisempää pakkausoperaatio periaatteessa tarvita, kun tässä ei tän näin, että poistuu ilmat.
Panee tän tänne reppuun. Tää aika hyvin laskee silleen jo hanurille, kun tulee tuohon usein. Ja tyynenä päivänä tuossa noustessa ei tarvita minkäännäköistä pakkausta. Se voi ottaa noin käteen, kun mä äsken tulin tuosta. Niin totta, sit jos tuulee, niin sitä täytyy vähän pistää. Niin sit se täytyy ottaa kainaloon se pakkaus. Joo, kyllä. Et siinä on niinku vähän eroavaisuutta, että ajaa tuulisella kelillä vai tyynellä. Sitten tää mahtuu hirveän hyvin tänne jää niinku takille tai sauvoille ja kaikille tilaa. Sitten se on näin siisti tämmönen. Se on selkeä. Se on tosi hieno paketti. Joo. Kukahan tuonkin repun on keksi? Se on ollut viisas. Tässä on lantion vyökin vielä, eikä halua, että se ei heilu siellä. Aikamoista.